Morjesta taas. Nyt on pikkuhiljaa otettu taas tämä pihakone työn alle ja tässä nyt tuo hydraulihalkojan kiinnitys menossa suunnittelu ja hydrauliikan liittäminen. Tässä on pari muutakin pikkuhommaa nyt tullut tällä koneella tehtyyn tässä viimeisten viikkojen aikana, niin laitan niistä kanssa pätkät tosta, että on se jo vähän apuna ollut, vaikkei vielä kuormaajia on rakennettu. Kesä meni äkkiä ja siinä oli kaikkea muuta puuhaa, niin ei tullut tähän nyt silleen paneudettu sen tarkemmin, että ajellut vaan silloin tällöin ja katsellut vuotopaikkoja ja sun muita lastentauteja tässä vaiheessa. Ja pitää ruveta sitten taas tuossa kelit kun huononne eikä ulkona niin paljon huvita muuta tehdä, niin sitten ottaa tää taas työ alle niin kuin kunnolla tuossa ensi talveksi. Mutta joo, tässä nyt on menossa tosiaan tuo hydraulisen halkojan kiinnitys tähän. No isältä lainassa. Ei ole mikään hirmu järreä, kun on vaan 50 mäntä, mutta kokeillaan mitä sillä sopi aikaiseksi. Nyt se vaan leppää tuossa rungon päällä tämä. Ja olisi tarkoitus nyt tehdä tänne näihin rauttoihin sellaiset lisäraudat, mihin tää on hitsattu pikkusen ylemmäs, että se ei ota tuohon kiinni ja vetäistä pultilla tähän molemmin puolin niin kuin nuo ja sitten tähän yläkinikkeessä niin omasta jemmasta mitä on näitä vanhoja sylintereitä haalinut, niin tuommoinen ja siihen letkutkin omasta varastosta ja nipat niin se on tuolla ja äsken ilmaisin, että toimi tuo sylinteri, niin se on nyt siinä. Ja tänne päähän vaan pari tämmöistä teräslätkää, mitä kaupasta hain, että pääsisi mahdollisimman helpolla. Tuossa nyt on vielä vähän, että käytänkö tätä vetokoukkua hyväkseni, että hitsaan ne tähän, mutta pitää vaan vähän paremmin pultata ne tuohon. Siihen tulee aikamoinen voima kuitenkin tuohon, kun se on noin lähellä, jos se jättää tuohon. Niin on järkyttävä vetovoima tuonne. Sitten kun se on vielä täältä kaukkaa pultilla kiinni, niin en tiedä käytänkö mutta toinen vaihtoehto olisi tuo palakki, mikä on tuossa ylimääräisenä, niin heittäisi sen vaan tähän rungon päälle, pistäisi hitsitäpit kiinni ja hitsäisi nuo siihen ja sitten kun on homma tehty, niin leikkaisi pois. Et voisi olla vähän parempi ratkaisu kuin tämä vetokoukkusysteemi nyt tuohon. Ja siinä on tuossa reunimmanemmilla moottorikara, niin siitä ajattelin ottaa tuo mutta ei ollut nyt sopivia päitä, pitää käydä hakemassa, että saa tuohon lohkoon kiinni. Miljoonalaatikosta oli taas hyötyä, löytyi monta nippaa, mitkä sitten lopulta auttoi. Ja kävin tänään ostamassa sitten tuon mittarin, eli tämmöinen painemittari, mikä on 250 baariin asti tää, ja siihen sitten tuon mittaletkun yhden tämmöisen nipan. Mulla on tuolla niin kuin työpiirissä ja käännön piirissä niin valmiiksi nämä mittausnipat, niin minä saan tuon mittarin siihen kiinni ja sitten tämän otin tuohon, että saa tuon ajopuolen paineet kanssa mitata, niin niihin ei ole varoihin vielä koskenutkaan tässä missä vaiheessa. Niin saan nyt vähän katsoa niitä paineitakin samalla sitten tuosta. No muuten tässä nyt on tullut vaan ajeltua. Oikeastaan seuraavaksi pitäisi varmaan ruveta se kierroksen säätö rakentaa melkein tähän. Tämäkin halkomahomma nyt, niin minä aluksi kokeilen tyhjäkäynnillä, että miten se toimii ja katsotaan sitten. Ja tämä tosiaan nyt on, että se tulee tuolta kiinni ja sitten tuo sylinteri tuossa on niin kuin se idea, että sillä saa tuon keulan niin kuin irti maasta. Ei tarvitse paljon, mutta sen verran, että se niin kuin pystyy siirtämään, että nämä jalat ei ota maahan kiinni, että ne on niin kuin koneen varassa. Tämä pää jäykkänä, tuossa on akseli, niin kuin keinupiste ja sitten vaan sylinterillä vedetään tuo keula ylös, että pystyy siirtämään tuonne työmaalle. Tätä nyt ei periaatteessa muuten varmaan olisi tullut tässä vaiheessa vielä tehty mutta no jo vuoden noin puuttolla
kasassa ollut, niin me pelkkään, että ne happanneet mennyt tässä vielä pidemmän aikaa, niitä yritän säilyttää siellä. Sillä tässä nyt vähän yrittää kiirehtiä tämän kanssa, että muutenhan mä olisin tehnyt tähän ensiksi kuormaajan ja sen kuormaajan tuon 3 kiinnikkeet, että olisi siihen tuon, mutta tämä nyt vähän ennakoida tätä ja tehdä tämmöinen väliaikainen ratkaisu. Mutta toisaalta ihan hyvä, niin saa vähän hydrauliikkaakin nyt testattua ennen kuin sitten laittaa koneen osiksi, että joutuuko päivittämään jotakin. Mutta joo, katsotaan tähän väliin mitä muuta tällä koneella on nyt tullut puuhattua tässä ihan tommosia pikkuhommia ja jatketaan sitten tämän halkojan kanssa sitten siitä eteenpäin. Joo, tässä on koneella ajettu ja testailtu nyt pari pikkuhommaakin, jos tässä mihin konetta tarvittaa. Ja ensimmäisenä ihan perustavaran siirto. Tekevät parit hiekkasäkit tuolta koirakentältä siirtämässä, niin ei nyt ole mitään peräkärrikän vappana tällä hetkellä. Katsotaan menisikö se tuolla. Hyvin kuluukin. Joo, tässä on koneella kaikenlaista pikkuhommaa tuossa tehty. Oli tuossa tuo rukkilava äsken ja lanasin tuon koirakentän tuossa ja nyt on seuraava pikkuhomma, mikä tässä välillä aina tarvetta, niin vetokoukku. Saisi kärriä liikutella tuossa. Eli tää on 240 Volvon Tommy Volvon vanha koukku. En ole paikalle laittanut, kun ei ole. Se ei mahu nykyisellä pakoputkella ja tää on sen verran pehmi, että ehkä en tätä laittaisi muutenkaan. Mutta tähän voisi nyt tehdä tämmöisen pikaratkaisun. Tätä joka tapauksessa varmaan joskus laittaa semmonen ihan niinku pikkunen koukku tuohon taakse kanssa, mutta nyt tämmöisellä niinku pikapateetilla tuo kävi aika hyvin tähän. Eli me saan nyt sivupalkkeihin vaan reijät porata. Ja läpipultilla kahdella, niin varmasti riittää tuolle nyt kevyen kärviä tässä liikutella. Sitten ne tuossa tempassa tuohon seuraavaksi. Noin, semmonen meikki. Eikö nyt pitkä?
Vielä se tuli vähän on turha ylhäällä tuo koukku, mutta nyt vielä ota kiinni. Ja kärjissä onkin jo seuraava tuon koneen käyttötarkoitus. Eli hydraulinen halkoja. No niin, nyt on hydraulikka nipussaan kiinni lohkoissa ja testataan nyt, lähteekö se toimimaan tuo. Ehkutetaan vähän tuossa ja katsotaan miten se nyt starttaa. Se mennään polttoainelinjat tyhjentyy ilmeisesti vaikka on takaiskuisin. Vielä kytkin pohjassa, tuossa ei pumput pyöri vielä. Ottaa vähän tassastua tuon käynnin. Joo, kyllähän se toimii. Silippu tullut. Joo, hydraulikka toimii. Tässä on pientä. Se ei saisi varmaan täältä kun se tehdään, niin itse sitten liikkuu, mutta tämä on aika vanha kone. Joo, hydraulikka toimii. Paineesta en tiedä vielä. Pitää mitata, kunhan pääsee tosi toimii. Pitää nyt seuraavaksi tehdä tähän nämä kiinnikkeet, että pääsee testaamaan sitten tuolla. Tässä päädyin nyt tämmöiseen, eli nuo holkit hitsasin vaan tuohon 40x60 palkkiin. Sattuu aika hyvin tuo leveys, se niin just mahtuu tuonne, mutta se ei pääse tippumaan pois. Ja sitten 212 milli pulttia tähän. Tämän saa nyt asennettuun tänne. Noin. Nyt voi jokin laskettaa. Noin, nyt se on koneen varassa. Joo, se on aika hyvä. Tää nyt tuo sylinterin toinen pää vielä tuonne tempasta. No niin, nyt on palakki hepattu kiinni. Katsotaan lähteekö se ilma. Yes. Eli tuo oli tuommoinen tosi nopea ratkaisu. Valmis jämäpalakki, mikä oli tuolla, niin sen hitsasin sille, että se vielä pikkurelleikellä sopi poistusta. Tuolta ja toiselta puolelta ja sitten tuohon vannu lätkät kiinni. Ja se on siinä. Tuo menee vähän sillä mahtuu olemaan. Jes, se on ilmassa. Seuraavaksi tässä pääsee polttopuuhommiin. Pitää sahaa erottaa tuossa. Pistetään mittari kiinni, kun heti löytyy semmonen puu, mikä ei mene läpi. Varmaan työtusta niin sitä painetta. Mutta
Joku 50 baaria. $50 vain. Ei sillä kovin kummosia sillä tehdä. Tuosta 20. Nyt ostaa 70. Nyt se on varmaan se maksimi, se ostaa 70. Ai riitä. Jopati joo. Joo, nyt siihen tosissaan tuolla on mulla se säätö niin se nyt tuolla saassa 70. Se jännä, kun se niin kuin ensin pysähtyy ja sitten pikkuhiljaa niin kuin nousee sinne maksimipaineeseen. Että se ei ole niin kuin heti joku lähtee niin kuin vuotamaan ja sitten se vähän nousee. Niin. Ja tuo 170 oli sen joutran työpaineet, niin minä veikkaan, että sillä saattaa tuollakin olla varo, mikä on säädetty siihen 170. Ja nyt vaikka tuota ruuvasin vielä, niin se ei siitä vielä juuri noussut. Tämä kahtaisi säätäisi pikkusen takaisinpäin ja lukihtisi tuohon. Käännön puolta en ole kahtona, se nyt on, että paljon siellä on paineet. Ja nämä on vähän reilun kokoisia nämä minun puut. Nyt otin tuosta pienimmästä, niin alkoi jo ahistamaan, niin siinä on seuraava koko ja löytyy isompaa. Ja sitten täällä on tätä koivukin kohtuu jytkyjäätä. Pitää katsoa vähän. On sillä pienempäkin tuolla suuri osa tuommoista järkevän kokosta sitten. Tässä ensimmäisenä on vielä nämä isot. Siitäpä se pitää lähteä puuta tekemään. Tänään linneet vähän siirryttää. Tuo sopii olla tuossa, että tyhjentää nuo kuivat ja tuo teline siirryttää varmaan tuoneen. Ajattelen, että me ajan tämän Volvon pois tästä. Ja tuon sen koneisten tuolta tänne päin. Se on tässä näin kuin tämä työskentelypiste ja sitten tuolta käydä aina puuta halkoa tässä ja mättä suoran pinnan. Lähtee siitä tekemään. Tämä oli vain tämmöinen testihetki.
työmaa on. Ja katoksi ei taas tuota ikkuna on vähän likainen. Tällä on kova jää. Joo, otetaan pressut pois. Nämä on tosiaan viime vuosi sitten syksynä tähän ajettu. Mä tein mönkin ja semmosen pienen mehtäkärri. Kärri, millä mennään mähästä ajoin tänne. Ei muuta vehettä ollut. Nämä on aika julman kokoista osaa, että katsotaan miten meidän käy. Tää pätkii sitä muutama. Joo, tuossa pientä huolta tuossa muutaman puun tein ja sitten ihmettelin, kun ei tuo automaattipallatus toiminut enää toiseen suuntaan, niin se pääsi tuon yli tämä vipu. Ja siitä syystä, että täällä nämä rauvat, mitkä sen pitää tässä i-palkissa kiinni, niin ne oli aika ohuet jo. 6 millistä terästä. Tämä oli tämän verran oli tämän puolen jäljellä. Eli se on syöpynyt kaikki. Ja tuon toisen puolen niin se napsahti tämä viimeinenkin terävä pois, niin se pääsi hyppäämään tuosta palkin päästä ylös. Ja tuommoiset sille on ollut tuolla taimpana. Mutta ne on tässä vuosikymmeniä saatossa kulunut näin paljon, niin pitää nyt ne tuossa fiksata. Tästä 4 putkesta, kun on tää 6 millistä seinämältä, niin ajattelin nyt tuohon vaan päälle hitsata lisäksi. Joo, siinä pihavehkelle tuli jo vähän työtä tehty. Alkoja toimi ihan ok sen jälkeen, kun hitsasin nuo lisää käpälät tuohon, kun ne entiset kuluu pois. Ja kone pörpötteli ihan mukavasti siinä tyhjäkäynnillä. Siinä nyt semmonen noin 15 pinokuutio tuli tehtyä puuta iltahommina ja viikonloppuna tuossa vähän. Mutta kone suoriutui ihan ok. Siinä tuo paluusuodattimen jalan kansi vuoti öljyä tuohon tankin päälle ja siitä maahan. Sen tuossa äsken avasin ja putsailin ja laitoin vähän massaa nyt sinne O-renkan lisäksi, kun ei tähän hättänyt. O-rengasta ollut niin iso, se on semmonen varmaan 13 senttinen
O-rengas ja tuossa naapurille vielä pari puuta käydä halkomassa, niin testata siinä, että toimiiko se. Testata siinä, että vieläkö se vuottaa. Ja sitten pallautella tämä hydraulinen halkoja tuonne isän luokse. Tuli jo pari kehitysideaa tässä tuohon puuhommaan, että oli vähän turhan työläs niin sanotusti, mihin on tottunut. Että ensinnäkin nuo puitten katkaisu tuossa maata vasten niin kävi selkkää ja aika paljon. Ei ole mukavaa hommaa, niin tätähän sitten jossain vaiheessa tehdä semmoinen koura ja aina sitä mukaan kun metästä tupi puun, niin katko sinne niin kuin kourassa, kun on se roikuksissa. Suoraan ja oikein mittaiseksi nuo puut. Ja sitten toinen mikä, niin tätä välttämättä joka voisi jaksaa tuolta roudata ja se on semmoinen, siinä on useampi osakas, niin se ei aina välttämättä isänkään luona ottaa. Niin varmaan tehdä tuommoinen itse sitten tähän koneeseen. Ehkä semmoinen niin kuin monilapaisempi terä, että tulee kerralla valmista. Se on aika työlästä, kun ison puun halkaset tällä, niin se jottuu monta kertaa samaan puun pyörittämään uudestaan. Laittaisi isomman männän, että se on hittaampi ja tehokkaampi, mutta sitten se tulisi kerralla nuo puut niin kuin valmiiksi. Ja siinä on suunnitella samalla niin tuo hydraulinen terän korkeuden säätö esimerkiksi ja kaikkea muuta semmoista, mutta se on tuossa hamassa tulevaisuudessa vielä se. Tää ruveta tätä konetta kanssa edistämään. Oli silloin meininki, että olisi kesällä purkanut ja itse on loppunut ja maalannut. Mutta kesä tuli ja meni. Ulkona sattaa just vettä. Lakkalas syyskelit. Niin en taida sitä nyt ruveta tässä tekemään, että varmaan rupean suunnittelemaan tähän tätä kuormaa ja samoin tein nyt, niin saa sitten hitsata ja maalata kaikki kerralla loppuun. Ja tietysti tuossa sitten kun lähtee purkamaan, niin tuo moottorin huolto, eli siihen vaihella tiivisteitä ja jakopää ja vesipumppu. Se vesipumppu vuottaa aika paljon tuossa, niin ne tehdä tuossa kanssa ja koppi muokata, mutta katsotaan mikä se sitten minkä inspiraatio iskee ensin, niin siitä sitten jatketaan. Että turha tässä liian tiukkoja suunnitelmia on tehdä vielä. Talvella on taas vähän enemmän aikaa tähän perehtyä. Siinä oli pieni tilannekatsaus tähän koneeseen nyt, missä vaiheessa tämä on ja mukava päästä jo vähän käyttämään hyötykäyttöön tätä. Että ei vaan ole ihan ikuinen projekti, mikä vaan vei tilaa, vaan pääsee käyttämään. Mutta kiitos kun katsoit videoa ja jos tykkäsit, niin laita peukkuja, pistä kanava tilaukseen, niin näet sitten, miten tämäkin projekti tässä etenee talven mittaan. Jes, ja kun moro!